Ja oikein hyvää joulun 13. päiväarvon katselle. Tervetuloa tänne Viiparti Uun pariin, jossa olen jälleen kerran yksin valitettavasti, mutta se ei haittaa, koska meillä on täällä minigames moodissa tällainen Dojo Domination pelimoodi, mihin juuri pääsee yksin pelillä tekemään. Eikä a single player must take on 30 faced opponents in this challenging minigame mode. If your rank is high enough, you just might be able to defeat them all in one fell swoop. Ok, eli noin 20 minuuttia, mikä on erittäin täydellistä, mennään mun omalla miukkeella. Mä en ole ikinä vetänyt advanced moodia, eli siellä on expert playersia vetämässä, jolla on difficulten advanced, joka kyllä yleensä mä on, että partipelejä pelaan aika usein jollain, en muista tuleeko advanced jälkeen expert tai master vai mikä on, mutta luulisin, että tämä onnistuu ihan hyvin tällä advanced difficultilla. Mutta en ole kyllä tätä pelimoodia pelannut hyvin pitkään aikaan, niin en ihan tarkkaan taas muista, että miten tämä toimii. Welcome to Dojo Domination! Do you want to hear an explanation of the rules? Musta tuntuu, että me pärjätään ihan hyvin. I'll be cheering you on from the someplace safe. Do your best! Siinä minä olen nyt valmiina tappamaan teidät kaikki. Ensimmäiset 3 vastustaa. Okei, tämä minigame. Tää oli hauska, mä muistelisin. Eli pitää ohjata poikittaisesti, pitää ajaa tätä niinku kierroksia ympäri tästä näin, ja ei saa mennä tosta niinku väärältä puolelta, muuta tulee miinuspisteet, että no, okei, ei oo edes liiketunnistustakaan, että ihan niinku saa noilla, saa ihan niinku nuolinäppäimilläkin ohjata, mikä on kyllä erittäin yllättävää niinku U/V pelistä sellaista, että ei tarvi liikeohjauksella ohjata. Alright, mä saan lähteä tästä mukavasti, ja täältä näet varoja, että ei jouduta hirveesti, no vitsi kun ne painaa mut tonne. Sitten tästä mennään sisäkautta hienosti, ja nyt päästään hyvään tänne kulmaan tästä näin, että ei ne maha mulle yhtään mitään, kun mä täältä tulla tupsuttelen tästä ohi näin, mutta on kyllä niinku, mä tykkään tästä minipelistä hyvin paljon, tää on niinku varsinkin sit ihmis pelailla hyvin intensiivistä, kun kaikki yrittää mennä sisäkulmaan ja tämmöstä, että siihen helposti tulee kyllä mentyä aina vääriltäkin puolelta, että erittäin hyvä minigame, ja hienosti voittinkin vielä. Kyllä tää on tiukalle kuitenkin, että ei ole kuin 4 kierroksen päässä musta, että ja eka kierros vasta, että mahtavaa, mutta otetaan ainakin tasaisia. Ja minä voitin ensimmäiset 3 kappaletta. Lasketaankaan toi, kyllä toi varmaan lasketaan, että siinä meni nyt 3 niistä 30. Ja yhdellä potkulla meni kaikki. Mahtavaa, joo. 3 oli siinä, ja sitten seuraavat 3. Tätä itse asiassa mä en muista. Eikö muista mä nytten tänne? Tässä piti mennä jo tonne valita se korkeus, mihin menee, ja sitten pitää päästä mahdollisimman lähelle punaista viivaa, mutta sen yli ei saa mennä, kun muuten häviää. Ja tosta vaan liikkuu, ja sitten valitaan se paikka. Tässä piti katsoa tässä alussa hyvin tarkkaan se, että mistä se esimerkkityyppi lähtee liikkeelle ja kuinka pitkälle siitä menee. Et se lähtee tosta noin ton korkuudelta. Katsotaan, mihin se sitten se lähtee niinku tosta viivalta, ja sitten siitä se päätyy. Sitten se menee muuten aika. Okei, sitten se menee pikkasen yli, okei. Eli ei saa mennä yli sen viivan tosta noin. Se siis lähti täältä viivalta. Mistä te lähette, herran jumala, te olette hulluja, okei. Sä tulet tästä. Tulet lähettekö te, kun lähette sitten tosta noin kanssa. Kyllä mä luulen, että toi on niinku aika hyvä. Ei, tai sitten ei, onko? Täydellistä. Toi on niinku, mulle ikinä mennyt varmaan tää peli näin hyvin, että mahtavaa jolle, mahtavaa. Jes, vähän kyllä pelotti, kun meni niin kovalla vauhdilla sinne kohti portaita, mutta hyvää tuli. Jai, sinne kuolette, yeah. Seuraavat 3, kuka haluaa turpaa sitten tässä. Okei, tää oli tää, pitää on noita ovia, ja pitää niinku liikeohjauksella sitten viskasta noita ovi auki aina, että jos on ylhäällä on tollanen keltainen juttu, niin pitää vetää niinku ylhäältä alas sitä ohjainta ja niin edespäin. Että liiketunnistusminipeli, katsotaan, että onko mä nopeampi kuin noin, toivottavasti nyt toimii tää liikeohjaan. Tosiaan ei oo motion plussaa näissäkään peleissä. Sitten tuolta ja tässä muuten toimii yllättävän hyvin nämä liiketunnistukset. Ei oo niinku mitään ongelmia liiketunnistuksessa tossa, jes! Hienoa. Kyllä niinku yllättävän hyvin, niinku Nintendokin on oppinut käyttää tätä liiketunnistusta hyödyksi, kun vertais niinku Wii Uun, tai vaikka ei oo motion plussaakaan, niin silti niinku toimii paljon paremmin kuin jotkut joidenkin pelin liiketunnistukset, että hienoa. Ja taas voitettiin, ei mitään hätää.
ei noi advanced tyypitkään maa mulle mitään, kun mä vedän oikein hienoja nimiä potkuja siellä. Yes, 9 tapettu ja seuraavat 3. Mikä tää on? Point of view remote at the center of the target and hold it still as you can. The player whose pointer remains closest to target win. Mä en oo varma, onks mä tätä peliä pelannut ikinä. The view remote level hold the... Elikkä mun pitää vaan niinku pitää tätä mahdollisimman niinku tasaisesti. Okei, okay, ei saa liikuttaa, selvä. Mut en huijaa, en pistä tätä mihinkään pöydälle tai mitä, mä pidän sitä ihan tässä. Ihan tässä niinku saatte kun normaalisti osoittaisin pointer, että let's get started. No, ja sit tossa paikallaan. Oo, vitsi noin meni. Mä ajattelin just niinku, että ihan niinku mahdoton, että sellainen niinku tietokone ei vastaa, kun ne niinku pystyy vaan niinku jämäyttämään sen tohon, mutta hyvin pystyis mulla niin vaka käsi, kun keskittyisin oikein erittäin intensiivisesti. Ihan jännittävä minipeli, toi on varmaan tosi intensiivistä kans niinku ihmispelaajia vastaan, että silloin tota kaikki on vaan sitten paikalle, sit vois vähän töniä muita siitä vierestä ja kaikkea hauskaa. Seuraava potila... Ahaa, tää on kans hauska minipeli. Wii Party Bus on kyllä erittäin hyviä minipelejä täytynyt niinku... Nyt kun tätä taas pitkästä aikaa pelaa, niin muistuu mieleen. Eli tossa pitää niin liikuta tuota ympäristöä, kun musiikki loppuu, niin pitää painaa jotain nappulaa ja päästä siihen penkille. Ja sit just, että et jos yritetään kauempaa siihen penkkeihin, niin sit niinku siinä kestää enemmän aikaa se hyppy, niin sit tota... Niinku tota, joku muu voi ehtiä siihen ekana. Ja sit tota, pitää vaan olla viimeinen, joka on niinku standing. Sieltä, eli A2 ja sitten ristiohjain, ok. Kokeilen vaikka, katsotaan joko A tai kakkosta, mä pidän niillä sormet. Ei! Damn, damn. Round 2. Take a seat, +2. Jes, nyt pääsin. Hieno. En ainakaan vielä hävinnyt sitä. Viimeinen roundi. Nyt 3 pistettä. Nyt tota... 1-2 ja risti. Jes, sinne tuli, mut harmi, toi vihreä mut voitti kuitenkin, mutta tota... Mut, onks mulla tota, silti saanko mä jotain pistetä siellä, pitääks sitä vetää kokonaan uudestaan, ainakin mä olin niinku, et jee, sitting pretty. Onks se sellainen, että niinku, et se yks ainoasta henkilö voittaa, mutta vielä mut vaan yhden sydämme. Nyt mä vedän, hirvee, mikä tämä on? Kauheen niin, mut sä blokkasit se, sit sä counteraat sen muhun noin, okei, elikkä sit niinku siis sain 2 tapettua ja sit jäi niinku yhden sydämessä otti. Mikäs tämä on? Place fruit on a scale and arrow stops on blue area. Pay attention to the time limit and make sure you don't send the arrow into a red area. Okei, okay, eli pitää saada tuohon siniselle alueelle punnitsemalla näitä ja vasta ottaa niitä käteen ja näin. Ja pitää tarkkaan punnita, ettei aika lopu kesken. Katsotaas. Stop at the blue area. Pistä sinne ainakin yksi tuommoinen, kun aletaan tehtyä, että joku aloittaa. Sinä aloitat, selvä. Onko se pistät siihen? Omenasta tulee siis yksi tollanen viiva. Ah, tää menee yksi telle, okei. Omenasta tulee yksi tommonen täplä. Banaanista tulee vähän, eli banaani on kevyempi kuin omena. Ok. Sitten tota, sä pistät taas omena, siihen tulee yksi tollanen. Kuinka paljon ananaksista tulisi? Uskallisin pistää ananaksista? Kyllä mä uskallan yhden ananaksen pistää tohon noin. Ja sitten okei, sit kun pääsi sinne, se tarkoittaa, että niinku sit on niinku ikään kuin voittanut ilmeisesti. Eli mä olin niinku eka, nyt vaan sitten odotellaan tästä, että joku muu pääsee. Meneekö? Ei mene ihan. Nyt tosta pääsis tota nyt omenalla pääsis tosta kyllä. Mitä sä tää teet? Mitä sinä teet? Oletko sinä tyhmä? Taitat olla hieman tyhmä. Voi. Sinä pistät tota banaanin sitten sinne. Nyt ananakset on loppu, niin sit kannattaa ehkä pistää kans banaani, sit on niinku se menee tonne, ja nyt tota, nyt kyllä, että banaani menis kyllä ehkä vähän yli, niin nyt tota ehkä omena voisi olla, mennä pikkasen, eli joo, kyllä ei nämä tietokonetyypit osaa yhtään mitään, mutta ei se mitään, mä voitan kaikki nytten, niin heitä on menetetty sydämiin, mikä on erittäin hieno asia. Oi vitsi, meillä on söpöt kokkia tota. Nätti.
Kuolkaa kaikki! Pum! Taas siellä potkulla kaikki, jes. Mä oon taas semmosen hirveen ninja jutun, näistä tosi siistiltä. Mites te kolme sitten? Ah, tää on tämä peli, okei. Okay. Eli tässä näin me pyöritellään noita vinssejä sellattia ja yritetään lentämään sen korkealle, mut juju tässä on se, että tota pyöritetään aina yhtä puolta kerrallaan, että tota hetkinen, hold the remote, behind the rubber bands rotating, vie remote, pressing A or B, okei. Okay. Eli tota, elikkä niinku sit pitää vaan olla se, että molempia pitää pyörittää yhtä paljon, että se lentää suoraan ylöspäin, että se lähtee kaartumaan. Pitää katsoa, miten se aika kanssa niin kuin riittää, kun itse vaihdetaan sitä, että puolet päästä tehdä toista ja puolet toista. Tik, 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 tik. Mä en tiedä, mitä tämä nyt demonstroi. Et niin kuin, että mä tiedän sen, että ne voi lähteä vetämään eri tota, joo, ketä ilmeisesti. Mä en mitään demonstroi tarvi. Eli katsotaan 15 sekuntia, eikä 7 sekuntia per puoli. Sitten kun on seitsemässä, niin, tai seitsemässä ja puolessa, niin sitten voisi lähteä. Noin, ja sitten toisella puolella vähän tota hitaasti kävi toi tota vaihto, mutta katotaan, kuin hyvin menee. Aika semi-hyvin kuitenkin ehkä lähtee. Vähän ehkä saattaa lähteä juu just tonne suuntaan kaartumaan. Mut kyllä musta tuntuu, että mun menee silti paremmin kuin noilla. Joo, helposti, mutta silti oli kyllä tosi kaukana ennätyksessä. Mut hyvin meni silti. Oliks tuolla taustalla Wii Sports Resortin saari? Oisko ollu? Kun siinä on se majakka, sit siellä oli ikään kuin golfsaari siinä niinku vasemman reunassa. Mä en oo ikinä huomannut tollaista juttua, mutta tota, en oo kyllä varma oliks se, mutta ainakin niinku saattais hyvinkin olla. Hello, my new opponent. Ah, tämä on hauska peli, koska mä tykkään tämmöisestä isosta dominoitusta, eli pitää niinku laskea vaan kummat sinistä tommoista dominoittua kaatuu. Että tota, pitää olla tarkkana ja nopeasti havaita ne siniset. Siinä on heti jo kaksi. Okei, okay. Jono, sitten painas A, siitä lähtee. Press A for each speedomino. Eli siinä lähtee tota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, yto, kato, koto, neto, vito. Ja sieltä 1, 2, 3, 4, 5, siinä on kaikki noin, tosta. Tossa toi yksi ja aika lähelle meni, mutta en kyllä yhtään varmaan, mutta tossa kun puhuin alussa, niin siinä saattaa hyvinkin tulla virheitä, koska tota oli kyllä, oli vaikea keskeytyä puhumaan laskenut samalla aikaa, niin. Mutta tota, yllättävän pitkä tai iso heitto meidän kyllä välillä tuli, mutta helposti minähän sen voitin, mutta silti jäi muutama laskematta. Mutta ainakin hyvät voitettiin. Jee, yeah, domino challenge! No toi tasapelikin, mikä on hienoa. Hienoa heille, mutta voitto vain ratkaisee. Haa, ja enää on 6 jäljellä. Tai 7. Joo, 6. Eiku vaan sit toi varmaan, toi, onks toi champion toi sitten tuolla ylhäällä. Quickly memorize the path to the goal when you see the overhead view. Okei, okay, tässä pitää päästä keskelle ilmeisesti, tai missä ikinä se maali onkaan. Ja sit tota, pitää kallistelmalla mennä maali. Okei. Okay. Katsotaan, missä se maali on ja kummonen rata tänä on. Onko se pohjalla vai keskellä? Pohjalla, okei. Okay. Tossa tonne ja sit tota tosta keskeltä ja tosta, okei. Okay. Okei. I think I got it. Katsotaan, jos mennään eka tänne. Sit tota siitä alas ja tosta tonne, no jos pääsis. Älä siinä tule mun luokse perhana, kun jäi tohon jumiin. Sit tota tänne hienosti ja sit joku johtaa mua. Joku johtaa mua, se ei oo sallittua. Mut sit sä menet väärän suuntaan, koska siellä on umpikuja. Täältä pääsee eteenpäin. Hihihi. Hyvä, että minä muistan kuitenkin kaikki. Sit tota, hetken, nyt mä en kyllä muista enää, oliks se tänne vai tuohon ylempää. Okei, se on ylempää. Tulkaa kaikki tänne alas, kaikki tulee tänne alas. Hyvä. Niin minä tulen voittoon. Mahtavaa. Sitten aloitella sitä, että te tulette sieltä ihan rauhassa. Ihan rauhassa, jes. Vitsi, mä oikeesti muista, kuin hauskoja minipelejä Wii Party uusi oli. Että tota, semmoista niinku lautapelijutut oli saatti niinku parempi ehkä mun mielestä Wii Partissa. Mun niinku minipelit on tässä kyllä niinku erittäin hyviä. Pam pam pium! Yeah! You are dead. I am winner. What about you? Viimeiset 3. Tai sitten tulee vielä yksi ja sen jälkeen ilmeisesti. Mitäs tässä? Memorize the details of the car's zoom by and choose the correct design. Okei. Okay. Pitää muistaa se oikea design, ja sitten pitää vaan A-sta valita sitten se
Selvä, selvä, selvä. Ja sitten ilmeisesti se, kun valitsee nopeita, niin sitten saa kans enemmän pisteitä kuin ne muut, kun tuossa näyttää olevan tommonen numerojärjestys niitten. Hei, olemme saapuneet tänne NASCAR radalle täällä suuren urheilun tunto. Katsotaan round 1. Miltä näyttää, miltä näyttää? Okei, sitten meni tuo raito tolleen. Kumpi se tämmäs oli? Mun kaikki samanen raita, mutta sittenkin ajaa piti jollekin se auto. Joo, tuollainenhan se oli. En nyt tiedä automerkkejä, oliko en osaa ollenkaan sanoa, että minkä merkkinä auto nyt olisi. Hieno hieno, round 2. Miltä se nyt näyttää? 8 oli numerona. Sit se oli, hetkinen, oliko se tollanen auto? Eiku ei, siis sillä ei ollut spoileri, se oli toi. Damn, damn, damn. Vitsi. Tuli hyvä kiire valita oikein. Mutta onneksi mä olenkin sydämiä, että jos me ei voiteta, niin se ei nyt sinällään haittaa. Final round, viimeinen kerta. Se kaksi raitaa, sitten tuli tuon kolmonen sieltä, ja kaksi raitaa ja kolmonen. Oliko se toi vai? Sillä ei ollut spoileri, niin se oli toi. Joo, hienoa, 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 hienoa. Patsi, mä olin vasta toinen, mutta ainakin voitettiin kaksi. Kaksi taas voitettiin, jes. Et yksi sydän vaan meni tähän. Ei haittaa, ei haittaa. Päästään. Ainakin tota, mä en nyt tiedä tuleeko sitten, tuleeko nyt niinku ikään kuin nelin peli kolmesta, vai tuleeko nyt niinku kaksi, yksi vastaan yksi matsia. En tiedä. Mun nyt on taas tää mun ninja juttu, mutta nyt taas jää yksi eloon. No, sinä blokkasit sen ja salutat minua pahasti. Mutta kaksi on jäljellä. Ja nyt tulee herra champi tänne myös. Hello! Pudum! Okei, tulee nelin peli kolmesta. Selvä. Pitää tappaa noita puita ja sitten tota, menetään pistettä, jos tota, osutaan vesimeloniin. Et pitää tota, punch using... pitääkö ne catchata ne vesimelonit? Punch using A ja okei, vesimelonit pitää panna B ja sitten tota, puusta pitää panna A. Okei. I got it, saan ne kun nopeasti niitä vaan tulee sieltä. Mä en mitään demonstraatiota tarvitse tähän. Mä saan kyllä selville. Huh! Huh! Yes! Yeah! Pomp! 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 Oi me... Mä kyllä painan B-tä, mut... Ilmeisesti liian myöhään, että jos tota se tippuu maahankin, niin... Oho! Niin ilmeisesti siitäkin menettää sitten pisteitä. Noin... Oi! Joo, mä missasin taas. Noin! Noin! Ja ui vitsi, yhdellä vaan voitin ton tota... Championi, mut se oli hauska. Se oli tiukka ja kiva. Tin, papa, one, two, punch. Punch, kick, it's all in the mind. Vai onko se kick, punch, it's all in the mind? Taisi olla kick, punch, it's all in the mind. Mikä parappaiden räppäri sanotaan. Kaksi yhden tavalla menetettiin tämän pelin aikana ja hienosti onnistuttiin. Dojo Domination defeated 30 opponents. Mahtavaa ja päästiin vielä. Ykköseksikin. Kukaan muu ei ole sitä päässyt läpi. Kaikki on vaan päässyt jonkin. Joku pääsi vaikka kaksi. Onpas ollut huono hän. Eikä me unohdettu mitään uutta tasoa tähän vielä. Katsotaan se tässä näin vielä, että olisiko tota... Joo, ei Advanced on se niin kuin pahin. Ilmeisesti siis. Mutta tässä oli V-Party U. Kiitokset paljon teille, kun katselitte tämän osan. Tulkaa mukaan huomenna, kun pelataan jotain toista peliä. Ja huomiseen se on oikein mukava päivänjatko ja hei hei!